päässyt tällä kesäretkellä jo Huittisiin asti. Takakontissa taisi olla yksi pissi tai oksu tai jotakin. Ja pennulla on varmaan aikamoinen nälkä ja jano, pitää juottaa se nyt, mutta ruokaa ei uskalla antaa ennen kuin sitten siellä perillä. Meillä on pikku eväät mukana pennulle. Täällä koitellaan huittislaisella nurmikolla, jos tulisi pisut, mutta en kyllä ole vielä nähnyt pisaraakaan. Mennään eteenpäin. Käänny vasemmalle, sitten käänny vasemmalle. Matka jatkuu kohti Raumaa. Ei mennä Poriin, vaan nyt käännetään tosiaan Raumalle. Porilaiset on vähän pelottavia. Ei mennä sinne. Päästiin perille Raumalle ja laitettiin auto parkkiin. Ollaan tässä ihan vanhan Rauman nurkilla. Hienoja puutaloja tuossa näkyy heti. Mutta nyt olisi ihan ensimmäinen homma saada pennulle vähän ruokaa. Tässä on tämmönen hyvä paikka varmaan, missä me voidaan pikkusen aikaa kuilata ja ruokkia pentu. Maistuuko sulle ruokaa? Kannattaisi nyt ottaa vähän. Sulla on masu ihan tyhjä. Aamullakaan et syönyt kuule paljon. Suosittelen vaan kielen napsumista. Kerkee iltaan mennessä tulla kova nälkä, jos et yhtään. Kyllä nyt vähän huonosti maistuu. No, tietysti vähän jännä. Nyt minä kyllä söisin. Joku haukku siellä kaukaisuudessa, niin ei nyt voi syödä niitä. Voi sua. Keräsin just kourallisen lasia täältä, mutta täällä ei ole missään roskiksia. Mihin mä laitan nämä lasit? Oikeesti mä jätän ne tähän näin, jos ei muuta löydy. Nyt ollaan Pyhän Kolminaisuuden kirkossa, mitä ei ehkä heti huomaisi. Syy on ehkä se, että se paloi maan tasalle vuonna 1640 vappuna. Nyt on jäljellä vain rauniot. Löysitkö sä sieltä rauniokapulan? Tultiinko me nyt ulos kirkosta? Tultiin. Nyt ollaan kirkon pihalla. Löydettiin Rauman museo. Tässä on tosi komea ovi. Aivan mielettömän hienot koristelut. Ja sitten katsottiin, että mitäs täällä on näyttelyitä. Niin saksalaista pitsiä, pitsin nypläystä, pitsi sitä ja pitsi tätä. Onko tuo 1800-luvun lopun luokkahuoneen pitsit? No ei sen. Pieni lepohetki tässä alusasuliike Helmen edessä. Katteleksä mitä tuolla torilla tapahtuu? Siellä taitaa olla kauppatori. Niin, pitäisikö meidän mennä sen budin perään? Ah, siellä hetkinen tahansa perään. Ollaan täällä aika pitkään jo kävelty näitä nättejä katuja ja taloja kattelen. Ja niin niitä vaan riittää ja riittää. Täällä on niin nättiä. Levähdettiin museon pihalla ja päästiin just sieltä sisäpihalta karkuun ennen kuin museo sulki portit. Nyt koitetaan löytää seuraavaksi varmaan vähän toiselle puolelle aluetta ja sitten se kanava. Täällä pitäisi mennä joku nätti kanava. Katsotaan löydetäänkö se.
pentu nauttii täällä täysin rinnan. Häntä on jo kehuttu söpöksi. Ollaan grillijonossa. Rauma ykkösgrilli tarjoaa meille toivottavasti pikkusen suolasta. Aika kiva paikka tää aukio tässä näin vanhan kaupungin reunalla. Mä tilasin ananashampurilaisia, katsotaan mitä toi isäntä ottaa. Ja koirille jää puolaajan osa. Niin. No saatte ehkä pienet jämät. Katsotaan. Jääkö mitään? Mullakin on kova nälkä. Seuraava pysäkki jätskikioski. Tuosta ei ymmärrä mitään kerjäämisestä vielä. Noin. Asiakkaalla tipahti yksi pallo. Iso lokkivesi. Naakkalauma jäi ilman herkkuja. Teille jäi vain pienet rippeet. Voi teitä raukka. Onks tää eka kerta, kun sä kävelet mukulakielellä? Niin, mennäs vähän reunaan. Vielä täällä on jotain tosi nättiä tulossa. Mitähän täällä mutkan takana on? Pentu tykkää tosta kanavasta. Älä hyppää sinne kanavaan. Niin se on kohta siellä. No niin, jatketaan. No. Siinä ne meidän reissukoirat. Tosi hyvin meni meidän Rauman reissu. Pudi sanoi, että minnekäs mennään seuraavaksi. Ja Ruoste sanoi, että jaa, oksentaisikohan tähän. Jaa, kukas tähän on laittanut tämmösen paperin? Minä voisin silputa sen tässä kohdassa. Joo, me voitais lähteä ajelemaan kotiin päin. Mitä sanot siitä? Mennään katsoa, mitä kissat on tuhonnut päivän aikana. Jes, auto starttaa ihan kohta.